Siis meidän työpakettihan keskittyy tähän kansallisen tason päivystys- ja sairaalatoiminnan uudelleenorganisointiin, joita koskeva lainsäädäntö on jo muusta reformilainsäädännöstä poiketen mennyt läpi ja tullutkin voimaan. Eli me on nyt selvitetty näitä, että mitä asioita meidän kannattaa niin kuin sairaala- ja päivystystoiminnassa katsoa ensimmäiseksi. Tehty tämmöisiä markkerisairaus- tai toimenpideanalyysejä, että mihin suuntaan nämä on kansallisella tasolla menneet. Ja nyt me sitten lähdetään tämmöisen väestötasoisen yksilökohtaisen tiedon perusteella miettimään, että miten tämä sitten jatkossa tullaan niin kuin järkevimmin toteuttamaan ja minkälaisia työkaluja siihen sitten tarvittaisiin. Tämä on lyhyesti se. Me on tähän tämmöiseen niin kuin tilanneanalyysiin ja viitekehykseen on panostettu aika lailla aikaa tähän mennessä. Ja meillä on ollut pieniä ongelmia saada tämä yksilötason aineisto. Nyt me olemme viimeiseen saaneet ja lähdemme sitä sitten työstämään.